Edessä on vapaa-ottelun ammattilaisdebyytti vielä Cagen faneille. Siis sanottakoon se tässä nyt vielä niille, jotka eivät asiasta tiedä, mutta mattoottelupiireissähän olet varsinkin kotimaan näkökulmasta niin saavuttanut aikamoisen menestyksen ja kohonnut lajin huipputekijöihin. Olet suomalaisen lukkopainin ja brassijujutsun kirkkaimpia tähtiä ja dominoinut omaa painoluokkaa pitkään. Avaa vähän omasta mielestä, tai kerro Cage-faneille sitä, että mitkä omasta mielestä sulla on parhaimpia kisameritteitä tuolla puolella. No kyllä ne varmaan on ne kaksi lukkopainin Euroopan mestaruutta ja sitten mustavöys brassijujutsu EM3. Että ne on ne, niin kuin, mitkä itselle merkkaa. On niitä muitakin alemmilta arvoja, mutta mä en niitä itse pidä niin korkeassa arvossa. No nyt sitten siirtyminen vapaa-ottelun puolelle, eli Cage Hackiin suoraan. Ja kerro vähän taustaa sille, että mikä sai innostumaan. Oliko se matchmaker Jukka Paanasen yhteydenotto vai oliko kytikö siellä jo mielessä jonkunlainen siirtyminen tälle puolelle? No kyllä tästä pitkää puhetta on ollut. Nyt vaan tarjoutu One ja sitten Jukan ansiosta näin hieno mahdollisuus, niin sitä kautta sitten. Niin, oot poikkeuksellisesti debytoimassa suoraan ammattilaisena vapaa-ottelussa. Cagessa on aiemminkin ammattilaisdebyytin tehnyt vaan kourallinen ottelijoita. Ja sitä ennen taskussa on pitänyt olla MM-kisoista, eli amatöörien MM-kisoista vapaa-ottelupuolelta mitalleita. Minkä takia halusit suoraan lähteä ammattilaispuolelle tekemään vaparidebyyttiä? Olisiko ollut parempi omasta mielestä jossain suhteessa hankkia ensin amatöörikokemusta vai minkälaisia ajatuksia siellä on taustalla? No varmaan jos se olisi ollut omasta mielestä parempi idea, niin sitten oltaisiin menty siinä suuntaan, mutta sanotaan, että ei tässä niinku ole aikaa tuhlattavaksi enää sen verran pitkä ura tuo painipuolella tehty, ja nyt tosiaan kun näin hieno mahdollisuuden sai, niin totta kai siitä otetaan kiinni kynsiä hampai sitten. Se on oikein, enkä missään nimessä tarkoittanut sitä, että epäilisin tämän päätöksen järkevyyttä. Päinvastoin varsin mielenkiinnolla varmasti suuri osa yleisöstä, ketkä paikalle ovat jo ostaneet lippuja, niin tulevat mielenkiinnolla seuraamaan tuota ottelua. Tässä debyytissä vastaan asettuu Pohjois-Irlannin Aaron Kennedy. Minkälaisia tietoja sulla on ottelijasta tällä hetkellä? No Aaronilla on aika vankka IMMAF-tausta, että se on kilpailu noissa just arvokisoissa, mistä tuosta puhuitkin. Ja yksi ammattilaisottelu takan, missä hävisi tosi kovalla Fabian Edwardsilla, mikä on nykyäänkin UFC:ssä ottelevan Leon Edwardsin broidi. Et ei se millekään turistille hävinnyt, ihan kova kaveri tulossa. Joo, eli sinänsä hänen listallaan on tällä hetkellä yksi ottelu ja se on tappio, mutta se ei ole tullut kelle tahansa debutantille, vaan siellä on ihan kova ottelija taustalla. Minkälaisella strategialla itse lähdet tuohon debyyttiin? Minkä verran haluat tässä vaiheessa paljastaa? Tarkka pystyottelu, kova prässi ja kyllä me sinne mattoa koitetaan saada. Eli selvät sävelet on tässä vaiheessa jo tiedossa? On. No se on hyvä. Kerro vielä yleisölle jotain terveisiä näin ennen kuukausi ennen Cage-iltaa. Joo, tulkaa kaikki paikan päälle, siellä se on parasta. Yes, Urhoin. You are about to experience the cage. Thank you.